Se olisi huomenta päivää, taikka niin, koska tämäkin tulee ulos, niin mikä silloin sitten on, se on aivan toinen juttu. Siihen kysellään kauheasti joka paikassa aina näiden vanhojen koneiden kaikkia säätöjä. Ja se on vähän näiden kanssa sillain, että ne pitää vähän säätää sillain niinku näppituntumalla ja korvakuulolta. Joo, toki niihin on perussäädöt, niistä on hyvä lähteä. Mutta osaan koneisiinkin ne on niin erittäin hankala löytää. Ja kone kun kone, niin ne säädöt on, no vähän tietysti riippuu, kaasareissa saattaa olla perussäätö jotain ihan yhdessä se on 1 vartti ja yhdessä se on 3 kierrosta se alapää. Mutta senhän löytää sieltä kun pyörittelee. Saa sen ensin käymään, niin kaivaa sen sieltä sen kohdan. Ei siihen ohjekirjaa tarvita. Ja sytkä on yleensä aina pikkukoneissa siellä plus 25, se ennakko aika usein, jopa 30. Ja sitten mitä isompiin koneisiin mennään, niin sitä pienempi se ennakko, että se putoo sinne plus miinus 20 täydellä kaasulla. Ja se tyhjäkäyntihän haetaan sitten, jos ei sitäkään tiedä, niin 0–4. Siellä se yleensä on. Joissain on joskus miinuksellakin ennakko tyhjäkäynnillä. Mutta siellä todella lähellä nollaa se on ja sen saa sieltä hakemalla. Ei siinä, jos ei oikeasti löydä niitä, niin ei kun ruuvaa vaan. Ja se yläpäähän on helppo löytää vaikka ajaessa. Koppa auki ja hana täysillä ja toinen ruuvaa, siellä putoo järveen pari kertaa. Tulee hauskaakin samalla. Muistaa vaan ne liivit ja pistää ne työkalut kiinni itseänsä jollain siimalla. Tässä olisi tämmönen 689 mallia 30 AM Yamaha. 2-sylinterinen 30. Seissyt tuolla toista vuotta mykkänä möllöttänyt tuo nurkassa. Ja nyt löin sen tohon pyttyyn. Koitin ensin jo silloin heti, että kipinää ei tuu ja se jäi siihen. Armottoman kallis. Puola minun mielestä maksaa jonkun 140 vai 150. Kohtuuttoman hintainen, mutta saa kumminkin. Se on semmonen, mistä lähtee 2 Puola. 2 joholla. Ja hatut siihen kaivoin tuolta jotkut. Taisi olla jonkun pienkoneen hatut, mutta löytyi semmoisetkin tosta nurkista. Puolan tilasin. Tässä on virran ulosottokin, Noniin. AC, saa valot. En tiedä onko siinä tasasuuntaajaa, tuskin on. Yleensä ne menee niin, että kun on startillinen kone, niin sit siellä on kaikkea muutakin, mutta jos on tämmöinen käsivehjä, niin sit siellä ei ole kuin valoilla. Mut saahan siihen muunnoksen tehtyä. Tässä on kaukkarikilkkeet kyljessä kiinni. Ja vaihdoin Puolan siihen tosiaan. Nostin sen tähän pyttyyn ja ajattelin, että oho, onpas se. En ole edes puristuksia mitannut, kun en tässä nyt yksin pysty niitä mittaan. Nyt tähätään teille. Tuhdinoloinen on kiskasta käymään. Muutaman kerran vetäsin, niin oho, sehän lähti. Ja mulla on siellä nyt 2-rossainen pensa, että käryää vähän sen takia. Jammu käryää heti, kun siellä on vähän liian rasvainen pensa. Ja sitten toinen syy, miksi se käryää, sekin selviää kohta. Oikein nättikäyntinen jammu. Vaihteet pelaa. En ole ehkä ihan tyytyväinen käyntiin. Sekin selviää kohta. Ja pakkikin menee eikä rusahda. Menee oikein nätisti vaihteet päälle. Vesi kiertää. Otetaan sitten toi koppa auki ja tutkitaan siitä ne säädöt, koska niistä on koko aika kyselyä. Siellä jossain muuallakin nykyään. Oi, aukes. Foorumeilla sun muualla, niin kovasti ihmiset haluaa näitä säädellä kohdalleen ja tehdään nyt näitä.
Niitä aina kysellään. Tässä on vähän samalla lailla kuin monessa muussakin. Niin kuin mä oon sanonut, niin kaikki apinoi toisiaan. En ota sytkälamppua ees. Katsotaan se käynti kohdalleen. Täällä on ihan samalla lailla tämmönen sytkälevyssä. Siirrän teille kameraakin kyllä, niin näytän kuinka tämä luisti menee täällä. Niin kun se pistetään tonne kahvasta tonne asentoon slow, niin se ei saa tää vipu, ei saa maata tuossa sytkälevyn luistissa. Eli tässä sytkälevy toimii nyt luistina, mikä liikuttaa sitten kaasuläppää. Tuossa on säätö sille, että sen rullan sinne saa sen raon. Tässä se on, kun kaasukahvalta pistää tän asentoon slow. Se on ihan oikein, mutta tää on vähän käynniltään semmonen, että ei ole ihan kohdallaan. Ja sitten toinen asia. Termostaatti. Onkohan 60-asteinen? Pitäisi olla joku semmonen näissä. Erkki Bertta. 60C, joo, 60-asteinen. Tästä on tiivistäkin mennyt aivan tämmöiseksi koppuraksi. Tähän tulee toi termostaatti, katsotaan joko tilaan tai haen tai otan jostain tuolta siksi aikaa lainaa, jos no niitä nyt on tossa. Niin sen takia se vähän kärryää, kun se käy vähän kylmänä. Mutta ei anneta sen häiritä. Me pystytään se kyllä nyt säätämään, taikka sitten mä kaivan tuolta siihen nyt termostaatin. Avasin ton, näytti pahalta noi ruuvit, mutta ne on tätä kromattua rautaa, nämä japsien mutterit, niin ne menee tommoseksi ajan myötä. Siinä on se puola. Eli Mitsun tekele tommonen. Ja joo, tulpat sinne vois vaihtaa, ihan 7 tulpat, niin kuin näissä jammuissa on. Ja tän vivuston säätö nyt tässä vehkeessä, niin katsotaan se kohdalleen. Sitten mä havaitsin sellaisen asian, että toi ei toimi, tämä. Tämänpä Ihonin saa käymään vaihde päälle, niin toi ei pelaa kunnolla toi. Se ei tuu toi tappi tuolta pihalle, se on jotenkin, onko mennyt poikki vai en tiedä. Tarvii tutkia sekin. Se olisi ihan hyvä, kun se pelaisi. Toki jos siihen tulee kaukkarit, niin kaukkarissa on mikrokytkinet, silloin se ei niinku startti ei lähde pyöriin, se herätevirta lyödään sieltä poikki. Mutta joo, katsotaan miten se rajoitetaan toi sytkälevyn liike, kun se tarvitsisi saada nyt niin, että se pysähtyisi toi sytytyslevy nyt tohon slow-kohtaan suurin piirtein. Siinä se käy aika hyvin tää kone. Tää menee vähän pitkälle. Ja siellä on vähän vaijereissakin löysää, senkin voi ottaa pois. Niin katsotaan se. Ja tyhjäkäynti ja kaasarin säätö siihen samalla. Katsotaan. Mä katon löydänkö mä siihen sen termostaatin. Siinä olisi meillä lainatermostaatti. Koitetaan nyt vielä, että se... Kattokaa oikein Parkside. Parjattu Parkside. Ei maa. Tää on ihan hyvä noissa sähköhommissakin, kun tekee kutisukkajuttuja ja kaikkia. Ei puhalla mitenkään mahdottoman kovaa. Katsotaan lähteekö se aukeaa. Vähän kaissa siitä. Jaha, tästä rupeaa akku olemaan finaalissa tästä vehkeestä. No ei se hätä ole tämän näköinen. Aukee. Se taisi olla jo äsken auki, mutta se on hyvä. Tarkistakaa termostaatit, hyvät ihmiset. Välillä aina kurkkaatte, että se pelaa. Se on niin kuin
Kans semmonen hyvä juttu olla kurkat. Onpas piukee toi tiivistä nyt tässä taas. Vähän tommonen ärsyttävä laitella. Kyllä se sinne menee kun pistämme. Tää pistää varmaan jotain liukastusta sinne väliin vai meneekö se? Taitaa se mennä. Noin. Tää on näissä aika monessa sama kuin se on tää 60-asteinen, mutta ihan näytän teille malliksi. Tässä on 3-pyttysen termari, niin se on täältä vähän leveämpi, se ei mahdu tonne kuppiinsa. Muuten se olisi sama. Ne on ihan pakko aina muuttaa, että saadaan osia myytyä. Sitten sinne tulee tommonen tiiviste rengas ja kans päälle. Noin. Nyt saadaan se käymään oikeassa lämpötilassa. Niin helpottaa ton säätämisen kanssa. Kun konehan säädetään aina pakoputki vedessä, käyntilämpöisenä. Ja läpillä voi toki laittaa sen johonkin säätöön, mutta se ihan lopullinen se tyhjäkäynnin säätö, niin se olisi hyvä tehdä niin, että se on kunnolla vetessä toi riki ja pakoputki ja vaihde päällä käyttää sitä. Ja eikä näitä nyt muistutella liikaa ikinä. Sitä äkkiä koitetaan se vaan jossain läpillä ja jotenkin vai. Mutta kun ootte siellä vesillä sen kanssa, niin koittakaa siellä. Otatte siihen pikkusen ajan ja laitatte sen käymään sen laitteen. Noin! On tässä vähän hassu pukki nyt, mutta sellaite. Vesi rupesi kiertää. Taas pieni meisteri tuolta. Hop. Olisiko vähän rikkaalla toi seoskin, kun röttöttää noin kovin? Saattais olla. Käänsin sellaisen 1/5 kierroksen ehkä pienemmälle. Seosruuvia löytyy tuolta. Annetaan sen nyt käydä vähän aikaa, että se lämpiää. Kansi rupee olemaan kuuma. Se ei saa olla niin kuuma, että kättä ei kärsi. Se on siinä hiina ja hiina, se 60 astetta. Vähän reiluhan se on. Mutta siellä. Oikein nätisti käy jammu. Eikä kuulu mitään ylimääräistä ääntä. Näistä kuulee Yamahastakin heti. Kun tää on kuulolaakeroitu kone, niin jos siellä on jotain kulumaa pahasti, niin se rallastaa kyllä, se pitää semmosen äänen. Noin. Sit vaihde päälle. Vähän puutuu. Ei pahasti. Pikkusen saa puutuakin. Katson, ettei osu rulla tuolta. Ei osu. Puhelinkin soi. Kaksi puhelinta soi yhtä aikaa. Se on kauhiaa tämmönen. A slow motion. Kattokaa kun lähtee hyvin käymään ja niitä, eihän sitä nyt säätää tarvi, kun se noin hyvin käymään lähtee. Niin kai niin, mutta kun mä oonkin mä. No vähän toi bensa on rasvanen, kun piankone bensaa, niin siinä on 2 prossaa öljyä. Ajellaan vähän vaihde päällä sinne. Katsellaan nyt.
Annetaan käydä ja lämmetä ja säädetään vähän seosta. Sytkä on nyt siinä asennossa, mihinkä mä sen suurin piirtein haluan. Joo. On aika lämmin. Taikka semmonen kuin se suurin piirtein pitää ollakin. Itse asiassa mehän voidaan katsoa kuinka lämmin hän on. Meillä on täällä tuo lämpökamera. Siellä 50 paikkeilla. En tiedä pitääkö ihan kutiansa toi, mutta vähän pudottaa vieläkin kierroksia. Vieläkin turhan paljon putoo. Taisi mennä jo laihalle. Meni. Tää onkin tarkka peli. No, käys nyt. Joo, katsotaan toi tähän väliin nyt sitten toi rajoituslevy tolle sytkälle, mistä se löytyy. Ja sitten ton. Elikkä se löytyy tältä puolen vauhtipyörän alta täältä lohkoon nojaa tommonen lätkä ja täällä on toi viisari, millä katsotaan sytkäkin kohdalleen. Niin tämän näköinen kalikka. Otetaan siihen tuolta kympin avaa ja siirretään se. Se on nyt siinä asennossa, mihin me halutaan, että se toppaa. Niin avataan täältä nämä mutterit, ruuvit. Opettele puhuu. Noin. Ja pistetään toi kaasu nyt siihen asentoon, mihin me se haluttiin. Elikkä tohon. Tää menee nyt ihan arvalla, siis tämä. Periaatteessa menee. Toisaalta ei mene. Noin, mä haluan, että se toppaa nyt tohon. Se ei mene ton pisemmälle. Pistetään noin kiinni. Takaisin. Noin. Ja koitetaan käymään. Et se pysyy nyt siinä, mikä me halutaan. Noin. Vaikka mä käännän kahvaa täältä yli, niin se ei muutu. Hyvä, hyvä. Se on nyt hyvä. Sitten otetaan tuolta löysät pois tuolta vaijereista. En katso siis sytytystä nyt ennakkoa tästä ollenkaan. Toi on joku 8. Minä pistän sen niin, että se käy. En katsele sytkälamppuihin. Kummalla puolen se löysä nyt on.
Otetaan sieltäkin vähän pois. No, pyöris nyt. Kakkainen. No. Olisiko se siinä? Tää on ihana tämmönen kiva pieni sade alkaa just nyt. Ihan justiin. Säädetään toi kahva niin, että se on semmonen kuin me halutaan. Liian vähän. Eli tällä alemmalla kaapelilla, kun se menee tuo merkissä täällä kahvalla yli, mä haluan, että se on siinä merkissään eikä missään muualla. Niin siirretään vaan tätä vaijeria vähän. Noin. Noin. Ja sit katsotaan, että siellä ei ole kauheasti tyhjää. Noin. Se on siinä. Nyt sekin on niin kuin minä haluan, mitä se kuinka joku muu haluaa. Joku muu voi laittaa mitä haluaa. Noin. Sitten tutkia vielä toi käynnistys. Toi avata ja katsoa, onko se mennyt poikki vai eikö se vaan liiku. Nyt se olisi niin kuin siinä, mihinkä me se halutaan. On kaikkia osia pitkin poikki. Kuulkaa. Noin. Sillä lailla. Meisseli vielä tuolta ja ei hullummin käy nyt ollenkaan. Huomaatte, kun kääntää vartin seosta aukipäin, niin kierrokset vähän nousi. Käännän vartin kiinni. Noin, ne pikkusen laskee. Käännän ihan pikkusen kello 12 kello 1. Huononee kello 2. Huononee takas kello 12. Kerron kellon taulun mukaan teille, niin tiedätte mitä täällä tapahtuu. 11. 9. Pistetään siihen kello 10. Ei hullumpi. Kierrokset putoo, mutta käy ihan hyvin. En oo tähän ihan tyytyväinen tässä tähän vetopäällä tyhjäkäyntiin, mutta tykkää sais kääntää vieläkin. Ei paljon, mutta pikkusen. Paranis vielä vähän se. Ei se kaukana oo. Tää on koneen säätäminen. Yksitoikkoista katseltavaa varmaan ainakin.
tyhjäkäyntiä. Muutetaan lapan asentoa vähän se. No, värisee. Ärsyttävä laite. Minä jään tätä tähän ruuvaan, niin katsotaan sitten kun se on ihan kohdillaan, niin kuinka se toimii. Pistetään vähän tukevammaksi se vielä, katsotaan sillain. Eli teosta isommalle ja avataan vähän tyhjäkäyntiä, eli läppää, niin saadaan se käymään vähän tukevammin, että se jaksaisi. Ei oikeastaan, jaa no. Ei olla kaukana enää. Siinähän se nyt pötpöttelee. Rupes vettä sataa siinä välissä, niin jammu on kunnossa. On kyllä ihan parhaita jammun koneita nämä vanhemmat. Näistä se suosio on tullut ja sitten minä on tullut sitten jotain muuta vähän, mutta siellä Yamaha-miehet on nyt käärmeissään, kun mä en kehu kaikkia jammuja. Ei ne kaikki ole, ei ne kaikki Evikakkaan on huono, hyviä ja se pelaa nyt oikein hyvin. Pikkusen se laskee kierroksia, mutta ei mitenkään hurjasti. Jää käymään ihan nätisti, vaikka on vaihde päällä. Ja ei rusauta vaihdetta, se on hyvä. Sekin näissä vanhemmissa on, uudemmissa ne vähän tuppaa rallattaa. Se on vähän erilainen toi kytkentä tuo alhaalla. Sitten sammutetaan ja katsotaan, että se lähtee vielä käymään. Näin se pitää koneen lähteä käymään. Se ei ihan kauheasti tarvi. Koitetaan vielä kerran. Ja siis tämä ei ole öljynkäryä, se on vesihöyryä. Ai että kun lähtee hieno. Siitä saa nyt joku hyvän pannin. Itse asiassa tää meni tässä video tehdessä jo. Tuli 20 vaihdossa. Ja jos semmoinen jotain kiinnostaa, niin joo, se on siinä. Ei muuta kuin kansikin. Seuraavaan kertaan. Ciao!